Morjesta! Tänään olisi pitkästä aikaa tietokoneen päivitystä luvassa. Mä kynin tämän mun vanhan koneen tässä justiin. Ja sieltä nyt pystyy jotain hyötykäyttämään. Eli käytännössä nämä tästä nyt tulee tähän uuteen sitten. Powerit riittää hyvin tuo 850 wattinen. Joo, ja kaikki muut tulee sitten uutta. Eli tänne tulee prossuks tommonen i9. Tässä ollaan ihan hyvä, ei ole ihan uusinta uutta, mutta ei haittaa. Ja justiin nyt olisi tullut muuten Inteliltä uutta prossua. Mutta sitten mä oon joutunut päivittää tai vaihtaa eri tän emonkin, niin en mä sitä viittinyt kumminkaan. Mutta olisi niinku halvempaa hintaan saisi varmaan paremmankin nyt sitten. Vähän harvittaa, mutta ja tämmönen tuli tosiaan emoksi. Tän mä ostin käytettynä. Z790 Aero G. Ja täällä oli tää optinen lähtö. Ja tuon takia mä tähän nyt päädyin, jos mä jotain hifi-hommia vielä joskus tähän parantelen, niin se on ihan mukava. Mutta joo, ja sitten näytöohjaimeksi tuli tämmönen 560 Ti, tääkin tuli käytettynä. Ja muistiksi tuli tämmöstä, mulla oli ennen DDR4, niin päivitin nyt sitten DDR5, niin en tiedä onko hyvä, mutta on kumminkin. Ja tänne mä tosiaan, mä tein tästä valmiiksi jo, eli laitoin ton prossun tuonne. Ja tänne tuli nää M.2 SSDt jo kiinni. Pitää laittaa nuo suojat tohon päälle vaan. Ja tosiaan ihan eka mä varmistin, että tänne uuteen koppaan mahtuu sitten kaikki nuo. Se kannattaa tehdä aina ihan ekana. Voin sanoa, että on kokemusta, että eka kasaa ihan kaiken tuonne emolevylle ja sitten ei sovikaan koppaa. Joo. Ja tämmöinen tosiaan tuli kopaksi. Mä etin vaan toin Google-haku, että semmonen koppa, mihinkä mahtuu niin kuin kaikki. Ja tämmönen sitten se tuli, että Lianli O11 Dynamic Evo ja RGB, joo, eli täällä vissiin jotain RGB-palikkaa on valmiina jo. Jotain ohjausta niille. En ole vielä niinku itse perehtynyt noihin. Ja tosiaan tässähän ei tullut mitään tuulettimia mukana. Täällä on paikka 12 sentin ja tuossa on 14 sentin tuulettimille. Ja tänne tosiaan mä ihan ekana löin tän uuden AIOn. Elikkä tällainen tänne tuli Liquid Freezer 3 Pro-malli. Jäähy. Ja mullahan tossa vanhassa oli tää 280 ei Pro. Ja ainut ero, minkä mä nyt huomasin näillä, niin mä en voi näyttääkin tästä. Ainut ero on tässä. Otas näitä samoin päin. Niin tuon jäähyn kiinnitys on eri kohdassa. Eli tässä se on keskeytysti ja täällä se on vähän niin kuin täällä ylempänä. Eli tuo on niin kuin ainut ero, mikä tässä on. On tuettimissa on pieni ero, eli nämä on pikkasen erilaiset. Mitä? Tulee katti katsomaan. Voi että kun jäi hienoa. Voi. Nämä on pikkasen erilaiset nämä tuulettimet. Mutta en tiedä vaikuttaako nuo kumminkaan mihinkään. Pientä eroa noiskin on. Mutta tosi vähän on eroa noilla. Meneekö se pihalle?
Voit mennä. Hyvä. Ja tässä tosiaan lasia ja ne on tosi helposti irrotettavat nuo kaikki tästä. Tosi niin kuin näppärä on kyllä tämä näin, että mä ihmettelin oikein, että miten näin hyvä voi olla tämä. Ja tuo kyllä lähtee tosta. Ja tänne tuli tämmöiset adapterit, tämmöiset levyt tohon noin, että millä sai ton 420 tänne. Ja tässä oli sellainen juttu, että täällä oli sellainen hommeli, että tän emolevy, tämä pitää laittaa näihin alempiin kiinnityspisteisiin, eikä näihin ylempiin. Eikä näin tämän kanssa sovi tähän ylempiin. Ylempi tuo emolevy sitten. Eli semmonen pitää ottaa huomioon tämän kanssa. Ja sen takia mä tän tonne eka löinkin, että näin, että tuo emolevy tonne tosiaan sitten sopii. Joo, eipä tässä oikein mitään ihmeempää ole. Näitten kiinnitys oli vähän jännä näitten SSD:itten. Elikkä ne tulee tommosilla kumituteilla vaan. Mä lyön ne tänne ja tonne vaan. Ja HDD tulee tänne. Tuohon kohtaan. Ja No eipä tässä oikein mitään ihmeempää. Tuulettimet mua tosiaan tästä puuttuu vielä, koska ne pitää olla niinku reversed, eli niiden pitäisi tänne päin puhaltaa. Ja täällä kopassa ne puhaltaa tonne sisäänpäin, kun ne on tässä niinku eri lailla. Eikä nuo ei sovi, ja tuossa muutenkin ne 120 millin tuulettimet. Että ne pitää sitten jostain hommata tänne näin. Eli käytännössä niinku tommonen setti tulee tohon noin, mutta niitä reversed-malleja, ja tähän tulee yksi normi, ja tuohon pohjaan saisi kans laittua niitä reversed sitten. Niitä saa 40 milliä. Mutta katsotaan nyt, että mitä mä tähän laitan. Mutta tällä hetkellä en laita mitään.
Niin se alkaisi olla siinä. Unohdin vetää tuo yhden johon, mikä piti tänne laittaa kiinni, niin tuonne, niin unohdin sen laittaa takaa. Ensimmäisenä, niin tuossa oli vähän sitten niinku haasteellisuutta. Ja tää on muutenkin tosi tiukka tää sovitus tänne, että tää niinku just ja just menee tänne. Se vähän niinku ottaa vastaan noita ylhäältä, mutta ei kai se haittaa. Se tonne osuu. Teköhän siellä tuntuisi olevan ihan hyvin. Ja ei tässä mitään muuta ihmeempää sitten ollutkaan. Kaikki on nyt siellä paikallaan ja tai ainakin pitäisi olla. Tonne piti pistää korkin tonne kokispullasta. Niin. Joo. Mutta tää tosiaan tuulettimia puuttuu, eikä tohon tulee ne, saa 40 millin tuulettimia 3 ja tuonne myös. Pitää ne tikata vaan jostakin. Ja täällä näyttää täältä, eli no nyt näyttää varsin siistiltä, mutta ai. No joo, ei haittaa. Sinne meni ihan nätisti. No niin. Nyt olisi kone kasassa. Voin kyllä tätä koppaa suositella erittäin paljon. Mä en ole koskaan kasannut tämmöistä konetta näin nopeasti. Täällä on niinku tilaa vaikka muille jakaa. Ihan älyttömän hyvä. Sitten mä tämän siirrin tähän kylkeen. Sehän oli tässä. Mutta mä tähän kohtaisen laitoin. Se meni ihan heittämällä. Ja eipä tässä oikein mitään ihmeempää sitten ollutkaan. Todella helppo asennus oli kyllä. Toi tuli tosiaan nuo tuulettimet. Mä just laitoin vielä. Nämä oli Jonspon. Tämmöset ZV-140, eli tässä on 340 millin tuotinta yhdessä. Ja tämä oli niinku reversed, tämä malli tämä, ja tämä oli normaali tää 120. Ja nämä on niinku samaa sarjaa, niin kuin tästä varmaan näkeekin. Nämä oli halvimmat, mitkä sai, niin mä nyt päätin ne sitten ottaa. Ja sitten mä voin pistää linkin noista, jos joku haluaa tilata. Sitten mä otin sieltä vähän palikkaa pois. Näytän tuulettimien takaa noin tommoset. Näihin olisi saanut vissiin jotain SSDtä tai jotain ruuvattua kiinni, niin otin nuo levyt tosta pois. Ja tässä oli tää kulmatuki, niin sitä nyt ei tarvitse enää, niin se oli tossa kohtaa. Otin senkin sitten pois. Sen nyt saa takaisin sitten, jos jossain vaiheessa tarvitsee, mutta ei ole mulla tällä hetkellä sille mitään tarvetta. Joo, ja no, lyhyen tämä tuille tästä. Onhan tämä mulla käynnissä ollut jo, ja mä tämän päivitinkin jo. Emolevy on vielä päivittämättä. Siihen olisi tullut uusi firmis, mutta en jaksanut sitä vielä päivittää. Ja tännehän tosiaan on tää näyttö päivittynyt. Tänne tuli, mistä tää lukeekaan? Samsungi. Tää oli se Odyssey G8 Neo. Kaareva 32-tuumainen. Tämä on kyllä ihan älyttömän hyvä näyttö ollut. Mulla oli tuo Asukse. Siis tämähän mua tässä oli ennen, niin tää oli kanssa 32. Mikä Rockstrix, mikä se oli, en minä muista enää. Mutta ton kanssa oli justiin ongelmia. Tämän kanssa ei ollut mitään ongelmaa, ihan älyttömän hyvä. Sitten mä tänne tulostin nämä kaiuttimet. Eli mullahan tässä oli tää Halbis 5.1. Tää trusti. Koira vähän järsi. Kun oli pentu, niin ei haittaa. Mut joo, mä tulostin ihan tänne uudet kaiuttimet, niin äänenlaatu on ihan älyttömästi parempi. Ja muutenkin nämä on ihan älyttömästi paremmat. Ja ne ei maksanut juuri mitään nuo kaiuttimet, niin voin kyllä suositella, jos haluaa päivittää. Niin AliExpressin halpis kaiuttimia, niin äänenlaatu huomattavasti parempia, ei tullut hintaa juuri mitään. Mähän tein silloin aikanaan noista omankin videon silloin joskus. Olisiko ollut vuosi sitten vai mitähän sitä aikaa. Ja näppäims tosiaan, tää tuli kans uusi, mustin kävin hakemassa Denverin halvin mahdollinen alle 10 euron näppäimistö. Mun mielestä näppäimistöllä ei ole mitään merkitystä.
Mun mielestä ihan turhaa laittaa 500 € näppäimistöön. No joo, se kuulostaa vähän erilaiselta, mutta se toimii ihan samalla lailla. Mun mielestä näppäimistöllä ei ole kerta kaikkiaan mitään väliä. Kunhan nämä kaikki näppäimet tässä vaan on, niin sillä ei ole mitään väliä, minkälainen näppäimistö on. Ja hiirikin mulla on tämmönen joku perushalvis. Mikä tää on? Trustin GXT 105. Sen mä oon ajatellut päivittää jossain vaiheessa kyllä. Vähän parempaa, pitää katsoa minkälaista. Ja täällä on tosiaan nämä ARGB säädetty samaa. En tiedä saakohan nääkin siihen samaan säädettyä nämä. En oo perehtynyt vielä sen tarkemmin. Tonne vaan kyttiin kaikki. Miten nyt sai kytkettyä? Mut suuri ongelmahan tässä oli tämän kanssa. Eli täällä on tää AIO. Jäähy. Tämä piti ihan järkyttävää mekkalaa. Nyt kun mulla oli samat säädöt kaikilla näillä. Kun tällähän sai niinku yhden säädön. Tai sitten niinku triplasäädöt sitten laitettua. Eli kaikki yhden johon kautta. Tai sitten 3 johon kautta. Niillä yhdellä joholla näitä ei mitenkään saanut toimimaan niin kuin näin hiljaisesti. Tuo huuti ihan ne hoosiannaa koko ajan. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista. No mä voin näyttääkin, miten muti säätää näitä täältä. No joo, eli täältä tosiaan saa näitä LED-hommia tehtyä. Tässä mulla nyt on nuo LEDit synkronoituna, niin kuin näittekin varmaan. Täällä oli tää Fan Control, eli täällä on CPU, täällä mulla on tuon tavallaan Schülerin nuo tuulettimet. Sen AIOn Schülerin tuulettimet. Sitten mulla on tässä Optional, CPU Optional, tässä mulla on itse sen prossun päässä olevan tuulettimen ohjaus on tässä tämmönen. Ja sitten mulla on vielä tässä, muistaakseni tämä System 5 on sitten sen vesipumpun tai sen se ohjaus. Niin mä jouduin rajoittamaan aika paljon justiin näitä Schülerin näitä 3 tuuletinta saa 40 millin, niin koska ne piti niin järkyttävää mekkalaa. Että ei niinku tosikaan, tää nyt ei varmastikaan ole lopullinen vielä, mutta tää on nyt niinku suurin piirtein laitettu nämä. Eli se kannattaa niinku vähän miettiä, että miten nämä laittaa. Mutta mä huomasin, että kannattaa olla aika niinku samat sen prossun, mikä siellä on se tuuletin, ja sitten tää pumppu. Niin nämä käyrät kannattaa olla suhteellisen samat, eli ne kannattaa pyöriä täysiä jo huomattavasti aikaisemmin kuin nuo 3 tuuletinta, koska muuten se alkaa jumppaamaan. Eli kierrokset nousee, kierrokset laskee, kierrokset nousee, kierrokset laskee koko ajan. Kauheita jumppausta. Ja tuulettimet pyörii koko ajan hullun lujaa. No ei ihan noin nopeasti, mutta se oli ihan järkyttävän kuulosta, kun ne oli ihan, väillä tuulettimet oli ihan täysillä, ja väillä ne ei pyörinyt juuri ollenkaan. Ja se koko ajan jumppasi sitä, niin se ei loppunut ollenkaan se jumppaus, kun vaikka pelastain pelejä. Se oli ihan järkyttävän kuulosta. Eli tämä AIO ei toimi enää sillä yhden johon-ohjauksella ollenkaan. Että sen kannattaa heti niinku poissulkea, ainakin jos on vähän tommonen kuumana käyvä prossu, mikä mulla on. Niin täällä muuten näkyy nämä, tämmöistä mua tää nyt on, niin tästähän näkeekin suurin piirtein jo, mitä hilpettä sinne tuli sitten. Ja tosiaan tuo BIOS pitäisi päivittää, ja sen pitäisi pystyä päivittämään täältä. Täältä näin. Mutta täällä ei ole ollenkaan näystöpäivitystä. Mä ymmärrän, miten se on mahdollista. Eli mun pitää päivittää USB-tikulla se vaan, että ei se nyt mikään kova homma ole, mutta joo, se pitäisi tässä olla se, mutta ei ole ollenkaan, että en tiedä. Tai eikö tätä ohjelmaa tätä ole päivitetty ollenkaan, tätä gigabaitin omaa, et en tiedä mikä siinä on. Nortonia nyt ei kannata ikinä laittaa, se on aivan onneton.
No katsotaan nyt vielä, että onko tästä mihinkään. Eli on tää Intelli Extreme Tuning Utility. Eli kokeillaan vaan tästä suoraan. Lämpötilahan tässä nyt ei varmasti ole ongelma. Koska tuo on niin tehokas tuo mun kuuleri tuolla, että se riittää ainakin 300 wattia asti. Tää näköjään 250 wattia semmoista nyt lähtee tuolta. Joo, että lämpötila ei ole millään tavalla ongelma. Noita on tosta vähän noita rajoituksia, voisi kokeilla uudestaan. No nyt nousee lämpö vähän 82, 83. Ei tuokaan vielä yhtään paha. Ei ollenkaan. Vaikka mulla on tosi paljon rajoittuneita tuulettimia tuo nyt, että... Tuliko yhtään lisää tähän? Mä muistanut katsoa. No kumminkin ja... Oikeastaan vielä tää automaattinen. Joo, ihan sama. Kokeillaan sitten vielä. No lämpö pysyy tuolla 80, ihan hyvä. Joo, ei mitään ongelmaa oo. No ei tullut yhtään lisää tähän tulokseen. Huonompi vaan. Otetaan nyt tuo ainakin pois. Noin. No katsotaan täältä, mikä tää nyt rajoittaa sitten. Täällä nähdään varmaan aika hyvinkin, niin vetästään tästä vaan näin ja katsotaan mikä sillä rajoittaa. Current EDP limit. Throttling. No joo, pitää tuohon vähän perehtyä. No lähemmäs 13 000. Nähtävästi. En mä tiedä, onko tuo yhtään hyvä tulos, mutta mä veikkaan, että tästä saadaan vielä huomattavastikin parempi vielä. Kun vähän kellottelisi tai mitä tätä nyt pitää tehdäkään. En ole yhtään perehtynyt vielä tähän näin. Joo, mitä me katsotaan tänne? Voi että. Mitäs mä tästä teen? Veikkauksia. Siinä on työntämittaa ja tukivartta ja puslia irti. Pistäkää kommenttia. Veikkauksia, pian tulee videota. Joo, tällainen. Joo, tänne tulee kans tänne alle tommonen 420, tommonen samanlainen. Pitää olla kans se reversed vaan, että saa sen toimimaan, tai sitten se puhaltaa alhaalta ylöspäin. Niin saa näytöohjaajakin varmasti jäähtymään vähän paremmin. Vaikka eipä se jäähtymien tajalla mikään ongelma. Mutta ihan niinku siisti setti on kyllä. Tuohon alas laittaa vielä niin. Ja vähän siistiä johotuksia, niin sitten on kyllä ihan katseltavissa oleva tämä setti sitten jo. Joo, Tänne jäi nuo suojat vielä, tai tuossa oli joku tommoset teipit, niin otetaan ne vielä pois täältä. Tänne jäi tämmöstä. Joo. Joo. Eiköhän tätä taas pärjää muutaman vuoden. Toivottavasti. Tämän paneelin kiinnitys tosiaan tämmönen vaan, että tämä vaan tonne oikeeseen koloon tuo tökätään ja sitten painetaan paikalleen. Noin vaan. Tosi näppärä ja samalla lailla pois tosta vaan. On kyllä siis niinku helposti paras koppa, mikä mulla koskaan on ollut ja tilaa vaikka muille jakaa.
No joo, semmonen bling bling nurkkaus tuli tällä kertaa. Mä pistän osaluettelon tuohon video alle descriptioniin. Saa roastata ihan vapaasti, jos haluaa. Niin joo, tännehän jäi vielä nämä. Nyt tätä nuo vielä pois. Eihän tää vielä ollutkaan valmis. Johoi. Jees, no eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens.